41-32. Joo, se meni ihan. Eikä ole ollut johtoaika. Maxien KV, siis ilmapiste. Joku voisi tulla hakemaan Maxien KV:n hylkykirjoja, mitä täällä on, niin sinne niin ihmiset saa hakea sieltä sitten pois. Saadaan rauhoitettua tää toimisto kyselijöistä. Elikkä ilmapisteestä voisi aikaa joku hakea tai joku toimittaa, miten vaan. Jaha, toimittaja löytyy. Hyvä.